Ei tässä odotellaan Pro Snowboardingin rukatunturi. Laskijoita. Ei näy. Ei metsissäkään. Jahas. Vai oliko se väärä hälytys? Joo, sukset näyttäisi olevan. Jahas, takana. Jahas, sielläkin. No niin, sieltä huimaa vauhtia. Ja tykkäävät kuvaajasta. Sieltä tulee toinen sankari. Joo, kehitystä on huivasti tapahtunut. Vauhti on aika huiva. Oi. Aha, uusinta ottaa.